Terve minionit. Nyt kun satapileiden jälkimainingit alkavat pikkuhiljaa vaimentua, niin halusin tehdä pienen kiitosvideon tästä kaikesta. Mutta haluan ihan ensiksi pyytää anteeksi kaikilta teiltä, jotka yrititte perjantaina päästä paikan päälle seuraten sitä linkkiä, joka oli webissä sekä eventissä että siellä DJ Unisen Facebook-sivulla. Pahoitteluni, että tuo linkki ei toiminut. Syy oli vain ja ainoastaan minun unohdin kaikessa temmellyksessä säätää sinne yhden linkin, minkä takia koko systeemi ei toiminut. Olen syvästi pahoillani ja harmistunut aiheesta. Toivottavasti kuitenkin löysitte paikalle. Mikäli ette, niin otetaan vahinko takaisin tulevissa bileissä. Mutta palaten takaisin näihin satasiin, niin haluaisin ensinnäkin kiittää ihan kaikkia teitä, jotka osallistuitte sekä paikan päällä että webissä. Ja tietysti myös kaikkia DJ:itä, jotka osallistuivat mahtavalla panoksella mukaan. Kiitos teille kaikille. Ja viimeisimpänä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, aivan valtavan suuri kiitos teille kaikille tähän yhteislahjaan osallistuneille. Olen edelleen aiheesta melko sanaton, mutta aion tehdä tässä lähitulevaisuudessa vähän pidemmän vlogivideon, jossa käyn vähän läpi tulevaisuuden suunnitelmia ja muita mietteitä aiheesta. Tässä kohtaa vielä kerran valtavan suuri kiitos tästä hyvinkin överiksi menneestä lahjasta. Ja toivottavasti nähdään pian Mixifyssa sekä muutenkin. Tältä erää eipä muuta, joten moi moi!